Internet. 2. Ostit avaimen. Loistavaa. Ei kun poraa. Nyt vittu. Tossa. Koittaa jeettää. Tää. Ok, nyt mä haluan tietää miten tämä toimii. You have received a new item, Sputnik Trio. Kuinka tätä ajetaan? Elää kysy. Open safe, no niin, nyt lähet. Oota, minä haluan Spectre. Elää. Eli ja se meni. Black No mulle kerran. No. Oi, on ihan sama nimi, mikä sä olikin. Oikeesti, näytä. Siis niinku skivi tässä tilanteessa. No ehkä yksi. What? Waiting for a response from Payday is kill. Response is kill. Ok. Fuck is this? Oota. FPS. Lagittaako sulla se vitun weapon? Spectaus. No ei kun sinä ottaa se kahtamassa sitä antaa etteikö viipäällä. Mikä on musiikki? Mitä helvettiä? Se on unboxis musiikki. Miten mä käytän? Niin, eihän tuo näytä yhtään mitenkään erilaista, se on kulunut. Ja siinä on... No musiikki! Kuinka tää ajaa? Missä on Bro? Ehkä se pitää käydä ääntämässä. Se on ihan saman näköinen. Yes. Mitä tää muuten lisää? Broken in uncommon. Elikkä sekä oli violetti. No, käy kahtoo statseja. Nostiko se statseja yhtään? Yhtäin. Mä en tiedä, damage on jotenkin vitussa 203. Ota, mä menen Kuin mä stoppaan. Mä menen testaamaan. Se kyllä kestää aina. Kuinka tätä ajetaan? Ai sitä Spectausta, niin joo. Niin sekin. Braa tässä tilanteessa. No ehkä yksi. Alright team, this jewelry store has a number of display cases marked as a medium Pure. Okay, I'll wait for you here. Don't take too long. Okay, time for a smash and grab. Easy on the trains with civilians around. It gets expensive real fast. Jee. Police are incoming. Wee. No 0,46 euroa. Minun pitää heittää sinne. Laskin käteen. Se tekee 4,54. Missä on lompakke? Missä on Lassin lompakke? Avainkoodi niistä. Vittu mä teen. Mitä? Se mies hävii. Mitä vittu? Taikamies. Kenkä. Katsokaa minun pyssyäni. Katso sitä. Ei kiinnosta. Ei kiinnosta katsella sinun pyssejäsi. Kohta kuuluu
ääni. Minä voin heittää rahaa vain yhdeltä tililtä, koska toinen tili on nollilla. Siis säästötili on nollilla. Koska minä ostin tämän puhelimen. Miksi onks niillä? Watch yourself. Mulla on ollut yhteensä 3 peitäni maksua tämän puhelimeen ollessa. Oli muistaakseni se, kun mä tilasin suojakianria tähän. Puhelin. No niin, nyt. In the Steam Weekit money. Oho. No niin. That fools. Tee asiat A ja B ennen kuin pääset eteenpäin. Vittu, minä olen leikkimässä pyssyn kanssa. Sitten tää on muuta fukka. Nyt minulla on 5 euroa. Steamissa no niin, nyt unboxaus of the Century. Sensori. Oota, voinko mä... Mä haluan katsoa. Saat katsoa. Invitetu watch. Mä en näkyykö tää sitten tässä? Mikä missä? Tämä... overlay tässä. No. Vittu, mulla on se rinnas voitan sä lähteä sieltä vois niinku pelistä. No niin. Hän katsoo broadcastia, näkyykö se? En oo vielä katso. No niin. Siinä on Jiro. No niin. Let's do this man. No niin, let's do this. Ai niinku, enhän minä ostanut vielä yhtään mitään. Vähän pointti. Ei saa. Authorize. No niin, completed purchases. No niin, mulla on ave. No niin, yksi pure. Is here. Mitä me haluamme? Haluamme jotain... Nyt kun se tulee niinku jotain tosi hyvää, no niin open safe. No niin. No voi jumalauta. No. Ole, open safe. No niin. Little Leopard. Broken in. Siinä oli nappulat accept. Miksi sinne voi sanovat decline? En mä halua tämmöstä paskaa. No, secondaryt. Mihinkään pyssyn se ees oli? Se oli mä unohdin. Joo. No niin. Broken in uncommon. Ei, Jeesus Kristus, vittu, mitä mä oon mennyt tekemään? Sä sait jopa commonin, mä sain uncommonin. Mä sain vaan commonin, mua ei vaan vittu kiinnosta enää. I'm done with this game. No niinpä. Mulla ei oo stealth-build ja mä oon vituuttanut niin paljon, että mä edes niin on ton Gruberin kanssa, koska se on sneaky pyssy.
GG, opikka.